Moi, me katsotaan nyt Amnesian, Rauskin tekemää, oliko se joku aatelisponsa? Ja se lähtee kohta käyntiin mun kännykästä. Meinaan, että apua. Tyhmä kännykkä. Noin, et sä oo tyhmä. Noin. Vähän pöllälö. Noin, ja tässä on meidän... Aukaise vaan tollasessa ajassa. Ei vittu. 3. kerta todessa. Joo, kysy menee. Vittu kun se miakka jätkä. Se vittu osaa vittu ennakoida mistä mä tuun. Tää on siis mun eka kerta. Tää pitää tuota morsoa juuri minään, Sitä ois pitänyt jotenkin. Yppää se vittu päälle! Sitä ois pitänyt väistää jotenkin. Tai jotain. Juokse. Missä on pääovi? Tää on pääovi. Ei se mikään vittu pääovi! Mikä sulle tuli? Laitetaan alusta tää loppuun. Mä voitin! Haista poissa passa. Laitetaan alusta. Auto on paras. Tää on liian lyhyt passa. Ja moottori. Paska. Lyhyt video. Sitten, oliko siinä jotain muuta? En mä tiedä. Laita sinne vaan toi... Käytä siihen Raumokle. Sit vaan jotain. Jännää. Raff. Mikä se oli? Okei, pysähdy. Olemassa. Ota, Ota. Toi humalaiset maassa pelikset. No niin, me katsotaan nyt humalaiset veljekset ja niiden kanssa. Ei se mitään. Humalaiset morset veljekset. Onks se edes päällä? Oh my god. Kai se on. Oikein hyvää sitä aikaa päivästä, jolloin sä katsomaan tätä arvon katselijat. Haista vittu. Tänään, tai tällä kertaa, Et mene eteenpäin. minulla on erittäin spesiaali, erikoinen juttu teille kaikille pikkumussukoille. Tällä kertaa meillä on sellaista pussustooria. Meistä ei ole otettu mitään. Ja aion tehdä sen alkoholisoituneena. Nyt on lauantai-ilta Oi joo. ja olen kotona pelaamassa vittu kauhupeliä, juomassa kaljaa yksin. Jos lähdetään siitä. Forever alone. 1923. You found a cave in Ireland. Koska mä niin vitun monta kertaa mun elämässäni käyn Irlannin etsimässä vittu luolia. My head. What the? Kas, sehän on morso. Mitä? Sälli. Tää situation ei nyt oo oikein kiva. Mä en tiedä haluanko mä liikkua. Mulla ei oo mitään. Mulla ei oo mitään. Tää ei oo luola, Miksi tää toi on ruutu tyrmä. menee tolleen? En mä tiedä. Irlannissa on Ei se ennen tyrmä, oo mennyt missä on tolleen. morso. Älkää vittu menkö sinne. Ja itse asiassa ensimmäinen kerta kun mä näin morson näin läheltä. Silleen, että mä oikeesti uskallan jäädä katsomaan sitä. Ja mä totean saman asian, mitä mä oon jo todennut vaikka kuin vitun monta kertaa. Et niin läski äijä. Katsokaa miten se käveleekin. No tohvelit jalassa. Viimeinen kuiskaus on tosiaan tämä kentän nimi. Ei se ruutu mene Kuiskauksia- tolleen. Sä näet, että se kuiskauksia menee kuuluu hassusti. näköjään Miksi se menee? ilmasta. Näillä muuta kysy. Mitä? Mitä? Ei se oo! Kuulostaa kuolemalta. Ei, mitä vittu? Ei tästä voinut mitään.
Miksi sä pelottelet mua jo turhaa? Pistä tosi hiljaiselle. 10 sekuntia pelaa. Tää kuuluu ulos saakka. Ei voi Reittain. Ei mitenkään. Äiti ei pitänyt. Oikeesti kyllä painaa. Ärsyttää toi puuttu. Se ei pysty näin. Ota, Pulinaa kyllä kuuluu. Huono kuvaaja. otetaan HD. Noi ei oo alkuperäisiä Hauski-videoita, koska Hauski poistui YouTubesta. Miksi? No kun kaikki kysyy joka päivä, että tee uusi video. Meni. Tuossa tuo kiinni. Mä en mitään oo sanonut. Mä en oo tehnyt mitään. Ole sitten hiljaa. No niin onkin. No, kauhea heho. Heho liila leikalo. Pientä sanoleikkiä. Reikäleipä. Leipäreikä. Sorry, me vetää Kahtio. omille sanoillemme tai lauseillemme ihan sama. Runoillemme. Tarinoillemme. Kertomuksillemme. Legendoimmelle. Mä en Hei tyttö, nyt mä en ymmärtänyt. Joo, Noniin. mä oon huono puhuu. Sä katoit sen. Eikä jumala se. Itkettääkö? Miksi mä en säikähtänyt? Oot siellä osalleen morsu. Pelistä mitä järkeä! Pelistä pakoa! Nytkö vasta sanoit sen? Nyt kosta äysit. Memua! Onks te vittu 2? En voi painaa suihkussa. Ei mitään noin. Juu. Mulla on tekstirunkkari ihan seinän takaa, että lähdet pois täältä. Ei. Sä näytit suihkuun. Mä katon tätä. Ei Sä sanoit viimeistään tasalta. No niin, hiljaa. Meillä on videoäiti käynnissä. Hei. Sä et näe mua. Et sä näe mua. Oot sä varma? Ai terve. Musta tuntuu, että se näkee mua. Siellä nyt Pitroll face. Läk. Niitä oli itse asiassa 4. Onko? On. Ei kai. Vittu Mä näin vaan 3. 2. Vittu 3. Vittu 3. Vittu 3. Niitä 100. Mitä mun hiiro tapahtuu? Mä en pääse eteenpäin. Mä en pääse vittu eteenpäin. Mulla ei oo lyhtyä. Mulla ei oo avainta. Mä oon huoneessa. Mistä ei vittu pääse ulos? Mä oon vitun louta. Mä tuin musiikki. Vittu koko ajan. Vittu kun se pakkaa niin saatana te. Mä oon pelannut tätä alle 5 minuuttia. Mitä jos vain kivisitte kaikki säkkiä? Et sä pääse sinne, koska se on seinä. Last whisper my fucking ass. Mä oon huutanut tästä pelistä ihan vittu koko ajan. Mikä vittu whisper? Whiskauksia kuuluu joku pari kertaa vittu. Mä en nyt ehdikin sun vittu paineeseen. Mä oon semmosen paineen alla muutenkin, että voi vittu. Vittu. Tää se rukkopussi johon tulee silleen. Pitääks? Mulla on 3. Eiks 1 olisi riittävän?
kuulin sen. Että mun äijä on ihan paska ollut. Koska mä en itse oo. Se sanoi sen... No ei oo. Sori, mä en oikein pysty keskittyä tähän tarinaan. Kun ensinnäkin vittu mun perässäni juoksee 3 morsaa. Ja tossa kartassa ei edes vittu lue mitään kieltä. No, näin. Mikä vittu on? Euleflasti. Se on hyvä paikka, lomakohde. Lompakolle. Mulla otetaan näin paljon tätä öljyä. Lomakohde. Eiku oota. Lompakolle, lompakolle. Katsopas, trikkeri. No niin just! Sytyi. Joo, mä voisin ottaa toisen tällaisen oikean maailman landaanumin. Pelaaja otti kaljapullon. Ai se ottikin ES. No niin, nyt ei pelkää. Nyt mäkin rupean tekemään Otti tonne. landaanumin. Ei pelkää enää. No haluaisitko sä vittu nousta ylös jos? Ai! Ui, Ai sori. vittalaa, sitä oli kans lattia. Ei se haittaa, se oli me. Niinku täältä näköjään tässä. Okei, nyt ei saa koskea. Kato. En pelkää sua enää. Otin annoksen landaanumia. Pulinaa kuuluu morsainään. Hyvä. Jatkakaamme siis eteenpäin. Nassiseta on erittäin vihainen teille, pikkumussukat. Mä oon huutanut tästä vittiin kurkkuivasta. Mussukat. No voi vittujen kyrpä. Heti tätä. Pakkaa se nyt paskaksi, on vaan lukko. Avaa ovi lukittuu huoneeseen. Mitä sä nyt tuu? Lisää lukittuja ovia. Tunne itsesi voittajaksi. Mikä vittua? Ei vittu, mä vihaan noit rautaneitsyt. Eiks saatana? Pamahtaa auki. Vittu mun enää edes. Ei, tällä kertaa mä en huuda. No voi! Vittu mä huusin silti. Pelästö etä vittu. Kato. Kato sitä. Ah! Minkä vitun takia mä tekisin noin? On mä vittu tyhmä. Se on vittu kidutuslaite ja mä vesen sisään, pistä oven kiinni. Tai luukun, minkä liian. Vittu mä oon tyhmä. Niin oot. Helvetti. Miks tää äijä pelkää? Miks tää äijä pelkää? Miks tää äijä pelkää? Miksi mä näin mitään? Miks tää äijä pelkää? Miks tää äijä pelkää? Ei tää edes tapahdu mitään taaskaan. Take a chill, take American chill pill, motherfucker. Mitä tuli? Nainen. Se loppus. Se loppus. Näin se loppus. Rauski meni sekaisin. Rauski setä meni vähän sekaisin. Niin hyvä fiilis. Nyt on hyvä fiilis. Jaakko Ankka on homo. Terveisin Teppo Tulkku. Mikä? Kappas. Lammas? Jos se on kappas. Lammas, soturi. Vitun sotin laitetaan. Satin laita kaikkialle. Ei tässä pelottelun määrässä ole mitään logiikkaa. Meidän kissat riitelee. Jatkamme melkein. What? Älä karju. No. 10 senttiä tulee lyydä. Rauhoitut ja istu tohon noin, etkä liiku sitten Äiti. päivänä yhtään mihinkään. Toisen painille ei hyvä ja huomenna sitten näin. No. Niin. Mä tuun tänne varmaan huomenna. Tai on tietokoneella, kun ei niillä ole huomenna tatuointia. Tatuointiin! Siksi ne ei pääse. Meni vaikka. Hei!